Tässä jaksossa piipahdamme Ranadassa ja sen vanhassa kaupungin osassa kävelemässä kapeilla kujilla. Täällä näkee erittäin värikkäitä rakennuksia, koottilaisia parvekkeita ja näitä kapeita kujia. Joitakin kujanpätkiä katsellessaan tulee mieleen, että uskaltaisikohan täällä edes öiseen aikaan liikkua. Mukavaa on myös nähdä, että on vielä paikkoja, missä kivijalkakaupatkin menestyvät suurten markettien puristuksessa. Olimme aikaisemmin käyneet lukuisia kertoja Granadassa, mutta tämä vanha kaupunkien osa oli meiltä jäänyt näkemättä ja eritoten nämä marokkolaistyyliset kauppakujat. Osuimme myös samanaikaisesti pieneen kappeliin, jossa nunnat pitivät omia kirkunmenoja. Pienen kirkon välittömässä läheisyydessä tämä kaveri piti oman kommenttia. Matkaa tämän vaatekaupan katolla kasvaa rikka ruohoa. Alaspäin olikin sitten helpompi kävellä näillä kiloilla ja näillä kymmenillä. Lauantai-päivänä olivat katukahvilat Granadassa täyttyneet väenpaljoudesta. Tämäkin puksujuna kertoo omalla ulkonäöllään tyylistä, jota Granadassa näkee muuallakin. Espanjassa näkee kaikkialla toinen toistaan kauniimpia sulkulähteitä, eikä Granada tee siinäkään suhteessa millään lailla poikkea. Näillä nurkilla Granadassa on jalkakäytävät ja suuret plaatsat päällystetty jonkinnäköisellä marmorilaatoilla. Mekin jouduimme hetken aikaa jonottamaan paikkaa tähän ravintolaan, mutta se kannatti. Täällä annettiinkin pähkinöiden sijaan tuollainen suolainen annos. Siinä on tuollaista paanettua leipää, kastiketta ja pekonia. Tää on mohokastiketta. Mohokastiketta. Ainakin saman makusta. Selvä. Ystävät, hyvät ja minua pitää hätää, ole hoitajia riittää. Tässä voi vaikka sairastua. Mm.
tilattiin tässä vielä toiset kaljat, kun tässä on niin mukava istua. Tuli tollaan paahdettu leipä ja akkimakkaraa sipsiä vielä kyytipojaksi. Meidän kanssamme samaan aikaan vielä oli liikkeellä myös lukuisia panttariporukoita ja katosoittajia. No se veti heitä puolensa tietysti. Löysin tämän paikan. Kosanostran poikien kanssa on reffit tuolla tuossa tunnin päässä.